Meidän perheessä sairastunut Alzheimeriin on mun äiti, joka sairastui suhteellisen nuorella iällä. Ensimmäiset oireet alkoi 53-vuotiaana noin. Ihminen alkaa unohtamaan itselle tärkeitä asioita. Sen sijaan asioita, missä se on nauttinut, se on ollut hyvä, mitkä on ollut sille tärkeitä. Ja esimerkiksi meidän äitillä oli semmoinen, että hän muisti kaikkien syntymäpäivät. Hän oli se sukulainen ja äiti, ketä soitti aina ja onnitteli, lähetteli kortteja, oli semmoinen. Yhtäkkiä hän ei tiennyt, että mä täytän 30. Tämä diagnoosi ei missään nimessä kannata pelätä. Se helpotti. Se helpotti paitsi meitä omaisia, se helpotti myös meidän äitiä, koska vihdoin kun hän tunnusti, että no kyllä hän on huomannut itsekin, että kaikki ei ole kunnossa, hän on pelottanut tämä asia, mutta kun on olemassa lääkkeitä. Ja siinä vaiheessa, kun se diagnoosi tuli, saatiin lääkitys, niin ne lääkkeet hän niin kuin tasauttaa ja auttoi sen sairauden kanssa. Ja sitten itse asiassa se tilanne rauhoittui, ei se ollut enää niin mielialojen vaihtelu ja sellaista tulta ja tappuraa. Plus sit se asennoituminen, että meillä oli syy siihen, miksi toinen käyttäytyy ihan pähkähullusti, miksi toinen tunteet heittelee niin kuin todella dramaattisesti ja hurjasti ja tulentappuraisesti. Ja sitten meidän äitikin niin kuin tajusi se, että aivan, no nyt on tämmöinen sairaus, nyt mennään tällä mitä on. Mä väitän, että Alzheimerissa ja muistisairauksissa se, mikä valtaa, se ihminen itse on siellä sisällä. Se on siellä vankina, siellä aivojen sisällä. Se, mitä me saadaan ulosantina, niin kun, mikä ei liittyy siihen sairauteen ja ei tunnista tai käyttäytyy oudosti tai jotain, niin se on sitä sairautta. Se on se, aivot on yksi elin muiden joukossa. Ja kun se alkaa tekemään tepposia, niin se ei silti tarkoita, etteikö se ihminen itse olisi siellä sisällä ja se ei tajuaisi, se ei ymmärtäisi, että me ei esimerkiksi ikinä puhuta äitin kuullen mistään ikävistä asioista. Puhutaan niin kuin hyvin lempeästi ja kaikki hoitajat, kaikki meidän niin kuin perhe ja tällainen, niin se ihminen on siellä. Me ei tiedetä, mitä hän oikeasti ymmärtää tästä ympäristöstä loppuun saakka, niin täytyy loppuun saakka kohdella ihmistä sellaisen kuin hän on ollut ennen sairastumista, koska se hän myös on. Mä heti googletin, katoin netistä, että jahas, mistä saisi tietoa. Turun muistiyhdistys tuli vastaan, tuli omaisten kurssille tänne ja se oli niin kuin paras mahdollinen apu. Isä sai myös niin kuin sieltä sitten Raumalla niin kuin muistipoliklinikka, niin siellä oli aivan ihania hoitajia. Sitten he kävi Kelan kuntoutuksessa, missä oli sekä äidillä ja isällä erikseen ja yhdessä, niin siellä oli sosiaalityöntekijät, psykologit, kaikki. Yksin ei kenenkään tarvitse tässä maassa jäädä. Jos ensimmäisestä tahosta ei löydy sitä jutteluapua, niin seuraavasta löytyy sitten ihan varmasti. Et vaatii vähän itseltä vaan työskentelyä, että löytää sitten sen juttelukumppanin.